Sitten siinä on kuitenkin aika tasainen. Kyllä, vaan täysin vauhit. Täysin. Vau! Kuvasin tuo. Sä olet paro! Kolme Simoa on mun ensimmäinen pitkä elokuva ja mä oon tietysti niin kuin kaikki ohjaajat niin odottanut sitä ja niin kuin, se on ollut tavallaan niin kuin se unelma. Ja sitten ne jalat voi vähän niin kuin siinä, näytelkää jalkapohjilla. Ja siihen meni tietysti vähän aikaa, joo, mutta se ei välttämättä ole huono juttu, koska sitten on myöskin enemmän itsevarmuutta sen niin kuin leffan tekemisessä ja tavallaan ja luottoa enemmän niin kuin omaan. Kamera. Tekemiseen, muiden tekemiseen. Nyt ruvettiin syö. Mitäs turvaketju? Eiköhän se ole. Väliovi. Teemohan on jo vuosien ajan ilahduttanut Suomen kansaa mainioilla lyhytelokuvillaan, jotka ovat laaduttaan vastanneet Monty Pythonin ja monen muun hauskan ryhmän ja ohjaajan teoksia. Chaplin veroinen kaveri. Mun mielestä se on ollut jo täysin valmis elokuvan tekijä kauan aikaa. Varsinkin silloin, kun se käsikirjoittaa jotain mun kanssa. Teemu on vähän mysteeri. Anna sille hetki. Mä luulen, että se on vähän viisaampi, kun se välillä antaa ymmärtää. Pari huomioon. Sä olet vähän niin kuin nokkahuilu. Pointata vielä, että se on ihan hyvä, että lapsen kanssa parasta. Toivottavasti se myös niin kuin näkyy siinä elokuvassa, että se on niin kuin mahdollisimman rennon tuntuinen, eikä yhtään pakotettu. Siltä välittyisi semmoinen niin kuin hyvä flow. Joo, on komia poika. Vai onko se tyttö? Hei, loppukohtaus. Just kuvattu, mikä fiilis. Aika paljon ahdistaa, koska nyt on tavallaan tehnyt päätöksen, että kuinka se leffa loppuu. Aikaisemmin sitä on voinut miettiä, että katsoo sitä vähän, että mitä se on. Kun se on kuvannut, niin sitten on silleen, että nyt se on sitten niin kuin tehty. Mutta onneksi tuntuu aika hyvältä.